jos on kaksi vaihtoehtoa, niin, niin sitten se toisaalta on helppo. Ja Barikello lähti kuivakelin renkailla kokeilemaan ja siinä on sitten heti lopputulos. Eli Barikello pyörähtää, Jenson Button lähti myöskin radalle. Ja siellä on niin ikään Ralf Schumacher, eli kolme kuljettajaa. Ja se on just noi hitaat mutkat, niin niissä toi kosteus tuntuu, että se katoaa paljon huonommin. Ja kuitenkin voisin kuvitella, että hitaissa mutkissa ajolinja on niin kuin joka kuljettajan kohdalla suurin piirtein sama. Joissakin nopeissa mutkissa niin näyttää vähän.